No moikka, moi vaan pitkästä aikaa kaikille seuraajille. Ikävää, kun on ollut niin pitkään poissa, mutta mulla on oikeasti ollut monta rautaa tulessa. On ollut töitä, sitten on ollut vähän selvitetty sitä sun tätä. Ollut työtilanteet ollut vielä hyvin epäselviä. Kans, että ollut määräaikainen sopimus ja sitten selvittää, että missä jatkossa. Sitten mä oon myös tapaillut uusia tyyppejä, jotka on syöneet multa aikaa ja vähän kahisevaakin. Ja sitten mä oon viime aikoina osallistunut erilaisiin juttuihin, retkiin ja muun muassa ja telkkariohjelmaan, eli olen taas Haluatko miljonääriksi -ohjelman yleisössä. Kuvasin sinne menosta materiaalia, se näytetään keväällä. Nauhoitus kyllä tapahtui syyskuun lopussa. Tai elokuun lopussa siis, elokuun lopussa. Ja sitten on kaiken, nyt on kohta joulu, huomenna on aatto, kun minä tätä kuvaan. Ja on ollut mielessä julkaista vanhaakin materiaalia, mutta mun kannettava meni paskaksi. Ja sitten tuossa mun pöytäkoneessa ei toimi toi Pinnacle Studio, että mä oon tässä koittanut katsoa jotain ilmasta hyvää ohjelmaa, millä voisi sen editoida. Tehoja kyllä riittäisi, mutta sitten GeForcen näytön ohjaaja ei tue Pinnacle Studiota. Sitten täytyis katsoa uusia töitä. Ja mä oon myös osallistunut roolipelitapahtumiin. Viimeksi Matsukonissa puhuin Dragon Ballin englanninkielisistä duppauksista. Propsit niille, jotka oli katsomassa. Ja mä niin mielellään kuvaisin tätä asuntoa, mutta täällä on vielä paljon järjestelemistä, että juu. Ja on tässä ollut erilaisia välien selvittelyjäkin, että tämän vuoden aikana tullut erilaisten tyyppien kanssa erimielisyyksiä asioista, ja sitten toi jompikumpi ei ole suostunut ymmärtämään toista, että on ollut hyvin rankka ja sekalainen vuosi, että on ollut nousua ja on ollut taantumaakin, että juu. No, parasta varmaan tässä vuodessa on ollut uudet kokemukset, mutta sitten, no, kaikilla on aina hintansa, että juu. Että mä en tiedä uskallanko mä luvata yhtään mitään, mutta toi hauskaa joulunviettoa kaikkea ja tubehetkiä. Nähdään taas joskus.